Moikka kaikille! Tänään kurkataan mitä kaikkea uutta Yksiköinti Flow saa tässä 1.42.0 päivityksessä. Tässä päivityksessä on tullut muutamia tosi hyödyllisiä juttuja, joista haluan kertoa teille nyt. Mennäänpä enempää höpisemättä itse päivityksen pariin. Ai niin, tämä video julkaistaan nyt maanantaina ja päivitys tulee huomenna aamulla tiistaina noin kello 5.30-6. Ja siitä eteenpäin nämä ominaisuudet on käytettävissä. Mutta nyt itse ominaisuuksien pariin. No niin, lähdetään liikkeelle tältä yksikön näkymästä. Ja tänne nyt uutena on tullut tämmöinen aktiivinen yksiköintilaatikko. Ja tämä kertoo nyt sen, mikä yksiköinti on aktiivisena. Ja nyt aiemmasta poiketen tämä aktiivinen yksiköinti voidaan itse valita. Kohta katsotaan, mitä se valitaan, mutta se ei enää ole niin kuin ohjelman määräämä, vaan se voi itse valita. Ja mihin se vaikuttaa sitten, niin esimerkiksi täällä osakkaat näkymässä, niin tämä aukaisee oletuksena sen aktiivisen yksiköinnin osakaslistauksen tähän näin. Kohta katsotaan, miten se valitaan se aktiivinen yksiköinti, mutta sitä ennen tähän näkymään liittyen on tullut sellainen muutos, että tästä osakasluettelon avaannapin välistä on poistunut se yksiköintikartta-linkki, samoin kun se on poistunut tältä osakkaat näkymän tältä yläpalkista. Siihen liittyen sitten katsotaan hetken päästä syitä, miksi näin. No sitten se aktiivisen yksiköinnin valinta. Se tapahtuu täältä, kun meillä on tämä yksiköinti auki, joka nyt on korostettu täällä sinisellä. Sen asetuksista, täältä mennään aseta yksiköinti aktiiviseksi painike, niin sitä painamalla. Ja näin meillä on tämä yksiköinti aktiivinen, ja katsotaan täältä, niin nähdään, että yksiköinti 24 on aktiivisena. Ja näitä muitakin yksiköintejä pystytään tarkastelemaan ja muokkaamaan, vaikka ne ei olisi aktiivisena yksiköintinä, mutta tuo aktiivinen yksiköinti nyt vain on sitten se, joka sitten määrää sen, että mitä tällä oletuksena aukastaan. No, sitten aikaisemmin, kun tästä ollaan avattu tämä yksiköinti, haluttu yksiköinti, niin se on mennyt oletuksena sitten tähän näkymään, joka nyt on sitten siirretty tuon asetukset sivun alle. Mutta nyt tässä uudessa versiossa, kun me painetaan tuota avaa-nappia, niin siirrytäänkin tänne yksiköintinäkymään, joka on taas sitten täysin uusi näkymä. Ja nyt sitten tarkastellaan tätä hieman tarkemmin. Tässä kyseessä on siis työkalu, jolla pystytään tekemään yksiköinti lähes täysin kartan päällä, jolla myöskin yksikön tekeminen onnistuu nyt vähän erilaisella prosessilla, eli ei tarvitse luoda niitä osakkaita ensin ja sitten vasta niitä alle luo yksikörivejä, vaan nyt pystytään luomaan lisäämään kiinteistöt ja kiinteistöjen alle yksikörivit, ja sitä myötä yksiköinnin teon prosessin pitäisi jouhevoitua aika merkittävästi. Aloitetaan tarkastelu sillä, että luodaan ensin uusi yksiköinti. Me päästään se koko prosessi läpi, mitä tekin tuutte käymään uuden yksiköinnin luotte. Eli luo uusi yksiköinti, annetaan sille yksiköinnille nimi, luodaan nyt ensi vuotta varten uusi yksiköinti. Voitaisiin tuoda aiemmista yksiköinnistä tietoa, mutta tällä kertaa ei tuoda niitä. Uusi ohjeistus otetaan tuolta ja annetaan olla Nivala paikkakuntana. Sitten pystytään laittamaan pyöristä kokonaisyksikköstä, mutta sitä ei laiteta. Sitten tässä nyt uutena pystyy myöskin asettamaan tämän luotavan yksiköinnin suoraan tässä aktiiviseksi. Ei laiteta sitäkään nyt, mutta luodaan yksiköinti. Näin. Sitten tämä pyytää tienosat tänne lisättäväksi. Sen voisi ohittaa tuolta, mutta se kannattaa lisätä, jotta pystytään käyttämään sitten niitä älykkäitä matkan mittaustyökaluja ja muutenkin kaikki kartaskaalaukset ja muut toimii sitten paremmin. Otetaan tuolta tiestöä vähän sen, lisätään tuo tie sinne geometriaan. Tuolta tie ja tuolta tie. Ja nyt tässä uudessa versiossa kustannuspaikat voidaan myöskin määrittää täältä. Meillä ei nyt yhtään luotuna kustannuspaikkaa, mutta voidaan täältä luoda uusi kustannuspaikka. Ja sitten me voidaan valita, että lasketaanko automaattisesti pituus tälle kustannuspaikalle näiden tieosien perusteella, vai halutaanko syöttää se manuaalisesti. Me halutaan nyt automaattinen laskenta. No sitten me voitaisiin luoda tähän vaikka toinenkin kustannuspaikka ja automaattinen laskenta sillekin. No nyt otetaan sen Mikkolan tie. Näin. Ja sitten aletaan Ranttilan tielle myöskin kustannuspaikka tuolta näin. Ja nyt nähdään, niin meillä on tässä uudessa versiossa nämä tienosat värittyy kustannuspaikkojen mukaan. Voidaan luoda vaikka tonne Peltotiellekin sitten vielä oma kustannuspaikka. Taisin Peltotiet. Näin.
Ja noin, sinne tuli taas oma väri sitten. No, nyt meillä on tiegeometria lisätty tähän tiekunnalle. Täällä on myöskin mahdollisuus lisätä uutta tietä. Täällä on uutena nappina tämmöinen kaivinkone, joka sitten mahdollistaa sen, että me pystytään lähteä piirtämään ihan niin kuin kokonaan uutta tietä, jos Väyläviraston aineistosta tie puuttuu kokonaan. Ja sitten täältä löytyy myöskin ohjeet. On tekstin muodossa ohjetta ja sitten myös pienet videonpätkät, niin sieltä myöskin pitäisi sitten käyttöön oppiminen olla vähän helpompaa. No, nyt meillä on valmis tämä tiegeometria, mennään eteenpäin. Ja nyt tullaan tähän tuttuun näkymään. Ensimmäinen, mitä me tehdään, niin on tietenkin kiinteistöjen lisäys, eli hyötyalueen valinta. Painetaan täältä muokkaa hyötyaluetta, ja tänne tuleekin sitten pieni ohje, miten tämä hyötyaluetta muokataan, mutta hyvin yksinkertaisesti. Me lähdetään kliksuttelemaan täältä halutut kiinteistöt mukaan tähän hyötyalueeseen. Ehkä minulla pärjätään nyt tässä esimerkissä. Nyt sitten täällä on tämmöinen kopioi kiinteistötunnukset nappi. Tällä pystytään kopioimaan kiinteistötunnukset tälle, joka pystytään sitten KTP:n hakutyökaluihin liittää ja sitä kautta pystytään hakemaan sitten omistajatiedot kiinteistöille. Ja tämä kopioi vain niiden kiinteistötunnukset, joilta omistaja puuttuu. Sitten tästä löytyy myöskin kysymysmerkistä pieni ohje, miten sitä työkalua käytetään. Sitten pystyttäisiin lisäämään kiinteistö myöskin manuaalisesti. Eli tuo manuaalisesti tarkoittaa sitä, että lisätään se syöttämällä se kiinteistötunnus tai kiinteistön nimi, eikä klikata sitä tuolta kartalta. Ja sitten kun hyötyalueen muokkaus on valmis, niin täältä lopeta muokkauspainikkeesta saajan se lopetettua. Ja edelleen, jos olisi tarve uudelleen muokata sitä, sieltä jäänyt joku kiinteistö puuttumaan tai muuta, niin tuosta muokkaa hyötyaluetta, niin päästään takaisin sitten tähän hyötyalueen muokkausnäkymään. No niin, nyt ollaan poistuttu tästä hyötyalueen muokkaustilasta. Tarkastellaanpa vähän tarkemmin tätä näkymää. Meillä on täällä vasemmassa reunassa kiinteistöt lista. Ja sitten tähän oikeassa reunassa on tuo kartta-alue ja sen alapuolelle tulee yksikörivit lista. Ja nyt täällä kiinteistöt listassa me nähdään, että täällä on kiinteistötunnus, jota pystytään hakemaan tuolla hakukentällä. Sitten meiltä löytyy tiedot, kuinka monta yksikköriviä tällä kyseisellä kiinteistöllä on. Ja myöskin sitten omistaja löytyy tästä. Suurin osa näistä nyt on punaisella, koska niille ei ole omistaja valittu. Mutta sitten tuolla on yksi niinen, koska sillä on laitettu jo omistaja. Eli siitä näkee, että kellä on omistaja ja kellä ei. Ja nyt se omistaja voidaan lisätä sillä, että klikataan tuota kuvaketta. Täältä valitse omistaja ja valitaan listalta haluttu omistaja. Tai sitten luodaan uusi omistaja. Otetaan nyt vaikka tuo osakas P. Ja nyt nähdään, että tähän tulee osakas P:n tiedot tähän omistajalaatikkoon. Sitten vain sulje ikkuna ja nyt meillä muuttuu kuvake siniseksi. No sitten yksikkörivin lisäys. Voidaan tehdä sillä, että valitaan kiinteistö tältä listalta ja painetaan tuolta oikeasta reunasta lisää rivi. Toinen vaihtoehto on se, että me etsitään se kiinteistö tältä kartalta, klikataan sitä, jolloin se muuttuu aktiiviseksi ja kyseinen kiinteistö myöskin valitaan täältä kiinteistölistalta ja sitten painetaan toi lisärivi. Nyt tänne vasempaan alareunaan tulee tämmöinen infoikkuna, joka kertoo, että ollaan tässä pinta-alakuvion valintatyökalussa. Se valinta voitaisiin ohittaa tuosta painikkeesta, jolloin sitten siirryttäisiin suoraan siihen liikennelajin valintaikkunaan. Ja sitten tuolta pystyy myöskin peruuttamaan tämä yksikörivin luonnin. Sieltä löytyy myöskin ohje, että miten näitä kaikkia työkaluja käytetään, ja niistä tosiaan on taas videot ja sanallinen kuvaus. Ja nyt meillä täältä oikeasta yläkulmasta löytyy työkalut, joilla me pinta-alakuvia pystytään mittaamaan tai valitsemaan. Ja nyt mä haluan käyttää kuitenkin peltolohkoaineistoa ja metsävarakuviota, niin ne saadaan tänne päälle täältä tasolistauksesta tai sitten P ja M pikanäppäimillä. Nyt sitten otetaan tuolta taikasavatyökalu ja valitaan tuolta pelto. Näin. Me lisätään se kuvioon, sitten painetaan tuosta aseta pinta-alakuvio. Ja nyt se pyytää meitä valitsemaan liikennelajin. Valitaan nyt nautakarja tähän. Vasemmassa reunassa vaihtuu teksti, joka kertoo, että ollaan nyt matkanmittaustyökalussa. Sieltä löytyy myöskin ohje. Ja nyt vaikka tämä valittu pelto onkin tässä tilayhteydessä, niin ihan esimerkin vuoksi mitataan matka sille. Klikataan haluttu kohta kartalta, tiestä ja sitten matkan lopetuskohta. Ja meillä on matka mitattuna. Sitten me laitetaan tuosta, että aseta matka. Nyt sitten avautuu tämä yksikörivin luonti-ikkuna, ja tämä nyt on pysynyt muuten samanlaisena, mutta tuohon pinta-alakuvion ja matkan osalta on tullut tämmöiset poistonapit, joilla pystytään ne pinta-alakuvio ja sitten se matkavio poistamaan siitä yksikköriviltä. No, tiedot meillä täällä on valmiina kaikki, ei tarvita korjauskertoimia, joten sitten vain tallennetaan.
jolloin meille tulee tänne yksikkörivi. Ja sitten myöskin skaalautuu tämä kartta siihen, niin se näyttää ton yksikkörivin pinta-alakuvion ja myöskin sen matkan. Ja sitten tätä pystyisi muokkaamaan tämä yksikkörivi tältä muokkaan napista. Ja samat perustoiminnot, mitä aiemminkin on ollut. Ja sitten tämän pystyy myöskin tämän kartan piilottamaan tuolta näytekarttanapista, jolloin tämä pystyisi tekemään tolleen niin kuin taulukon muotoisena. Ja nyt kun painetaan lisää riviä, niin tullaan tähän valintaikkunat pystytään valittamaan pinta-alakuvion mukaan vai valitaanko liikennelajilistalta liikennelaji, niin kuin aikaisemminkin on ollut. Sitten täältä löytyy tuollainen tulosten nappi. Sieltä löytyy tieyksikkölaskelma ja osakasluettelo. Ja sitten myöskin tuo jaa-karttanappi löytyy täältä. Eli tämän samantyyppisen interaktiivisen kartan pystyy jakamaan sitten vaikka puheenjohtajat tarkastettavaksi. Toki heillä ei sitten ole muokkausoikeutta siihen yksiköintiin. No sitten jos me avataan joku vanhempi yksiköinti, niin siinä ei todennäköisesti ole kaikkia tarvittavaa tietoa, että tuota karttatyökalua pystytään tehokkaasti käyttämään. Esimerkiksi kiinteistögeometriat puuttuu kokonaan. Silloin ohjelma aukaisee tämmöiseen kiinteistöltä puuttuu geometriat ikkunan, jossa on lista kiinteistöistä, joilta puuttuu geometriat. Ja sitten se näyttää tässä palstojen määrän ja montako palstaa on valittu ja mikä sen kiinteistön tila on. Jos siinä kyseisellä kiinteistöllä on vain yksi palsta, niin se automaattisesti valitsee sen yhden palstan. Mutta jos siinä on useita palstoja, niin silloin se pitää käyttää manuaalisesti valita. Ja se valinta tapahtuu sillä, että painetaan kiinteistörivin kohdalta valitse palstat kohtaa, jolloin se ohjelma näyttää tällaisen kyseisen kiinteistön palstat. Tässä tapauksessa niitä on 3, yksi tuolla vasemmassa rannassa, yksi ihan oikealla, yksi tuossa keskellä. Ja sitten me klikkaillaan sieltä halutut palstat aktiiviseksi, otetaan nuo 2 ja tallennan valinta. Ja nyt siellä näkyy valittu. Nämä toimenpiteet voidaan ohittaa, painamalla ohittaa toimenpiteet. No, karttaa kyllä pystytään käyttämään, mutta se ei toimi yhtä nopeasti, eikä se ole muutenkaan niin optimaalinen. Mutta sitten voidaan myöskin lisätä geometriat. Voitaisiin painaa tuosta lisää geometriat, se lisää noille 2 valitulle geometriat, jättää tuo yhden valitsematta. Tai sitten me voidaan valita sille yhdelle. Tästä tapauksessa siinä on 2 palstaa, otetaan tuo yksi pitkä palsta tuolta ja tallennetaan valinta. Ja sitten painetaan lisää geometriat. Ja näin. Meillä on geometriat lisätty tälle kyseisille kiinteistöille. Ja nyt myöskin ne näkyy hyötyalueessa. Jos nyt geometrioita ei ole valittu, niin silloin tuo hyötyalue on tyhjä. Ja sitten vielä semmoinen pikku tieto noista aktiivista yksiköinneistä. Ne on nyt valittu silloin, niin jokaisella tiekunnalla on valittu uusin yksiköinti aktiiviseksi, eli viimeisimmäksi luotu yksiköinti. Mutta sen voi sitten käydä vaihtaan, jos se ei olekaan haluttu yksiköinti. Siinäpä oli kaikki tärkeimmät uudistukset tässä päivityksessä. Toivottavasti niistä on sulle hyötyä. Ja jos sitä herää jotain kysyttävää, palautetta tai vaikka uusia ideoita, niin pukkaa mulle viestiä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moikka moi!